Luit se olikaan sitä perukirjoitusta. Miten niin? No, paskat tästä mökistä, mutta tässä on isä ja äidin metsä ainakin joku 100 hehtaaria. Mitä se tarkoittaa? Että jos me saadaan myytyä se edes lähellä markkinahintaa, joka on tällä alueella varmaan joku muutama tonni per hehtaari, niin se on meille jokaiselle joku... 100 tonnia? Niin, ainakin. Siis myydäks me nämä metsätkin? No, mulle ainakin kelpaa se raha. Joo, niin mullekin. Onko sulla joku muu ajatus? Tämä metsä on ikiaikainen. Mä olisin iloinen, jos kaiken tämän jälkeen tästä jäisi hyvä nippu seteleitä käteen. Jos me myydään tää tänne, tulee tuulivoimaloita ja mökkikylä ja tie ja... No entä sitten? Eihän tästä ole kahta sanaa. Myydään pois. Ellet sä sitä halua lunastaa sitä. Se sopii mulle kyllä. Säästyy samalla välityspalkkioon ja... raportit, mutta mä en tajua. Kyllä mä välillä mietin, että mitä vittua täällä on oikein tapahtunut.